Se on moro, täällä Savo-alue Pohjois-Karjala Fishing ja erittäin paljon tervetuloa uudelle videolle taas jälleen. Ja nyt me voitaisiin käydä vähän läpi niitä jigejä, mitä olin puhunut, rupean käymään tässä läpi. Ja aloitetaan tosta. Tossa on mulla tommonen iso takana 150 euron Berkeley Maxi tommonen vihepakki ja siinä on noita jigejä sitten. Mutta otetaanpa ne tähän eteen, joo. Tosta vielä vähän saa ylös tätä kolmijalkaa tosta, niin nähdään paremmin. Noin. Elikkä tuossa mä voin pitää, se on tuo osa. Näytän tästä teille näitä vieheitä, elikkä jigiä. Eli videoaihe on jigi-esittely ja nyt mä teille näytän. Tässä on mulla lähinnä sitten kuhajigejä, elikkä tässä viehepakissa on lähinnä Lunker Cityä, Bass Assist, mikä se nyt onkaan, en muista tarkalleen, amerikkalaisia. Mutta sitten on vähän Daiwan Tournament-sarjaa, 12,5 senttistä. Mutta otetaan pakki vaikka auki tästä ja näytetään. Elikkä siellä on semmoista 8 senttistä Lunker Cityn shakeria, shakeria, kemuverissa keltamustaa. Sitten on tommoista vähän ulkomaalaisen kalan näköistä värikästä ja täällä sitten on liukkaita matoja, kalajäljitelmiä. Elikkä tämä on sitä Daiwan Tournament-sarjasta. Onko tää 10 senttistä? Taitaa olla 10 senttistä. Joo, niin on 10 senttistä. No. Tässäkin on tää Shaker-sarja, Lunker Cityn Shakeria. Erittäin hyvä väri kallavedellä, missä päin vaan kalastelet, niin tosi hyvä väri on tämä Arcana Shiner, kun tämä nyt on värin nimitys. Sellainen. Ja sitten on tässä on tämmöstä shakeria myös. Itse asiassa tämä on 8 senttistä shakeria, joo. Ja tämä oli sitten 10 senttistä. Ja. Olisikohan tämä nyt ollut sittenkin sitä 12,5 senttistä, mutta ihan sama. Mennään eteenpäin. Tässä on sitten 12,5 senttistä Lunker Cityn tätä Finfish-sarjaa. Erittäin hyvä, että jos on vaikka kala haremmalla syöllä tämmöistä kun uittaa, niin saatte jotakin sieltä saada. Ja hyviä jigejä. Tuonne. Ja sitten Finfish-sarja 7,5 senttistä ahvenelle. Ihan lyömätön peli välillä. Ottaa ihan hulluna näin. Ja sitten on tätä Lunker Cityn Groupsteria ja tämmönen pulleahko jigiprofiili on tässä ja erittäin hyvässä värissä. Kelta, oranssi. Toimii aina ahvenelle. Nyt voisi sanoa aina, mutta hyvin useasti, jos on jotain järviä, missä meet kalastamaan ja et ole varma mitä ota luomujikiä, eli luonnollisen näköisiä kalaa. Esimerkiksi nyt vaikka tämä. Niin tämmöisiä luonnollisia kun ottaa mukaan, vinkkinä vaan, niin saapi ahventa varmasti jos on otilla. Ja sitten tämmöisillä räikeillä, eli perus oranssi, keltainen. Sitten tuon näytinkin tuon. Kuhali-jige tässä on lähinnä ja muutama ahven jigipakit alkaa olla aika kortilla tässä hommassa, kun näitähän on paljon. Mut sitten mä näytän teille minun pääahvensetin, hikisetin. Eli
Tältä näyttää. Hyviä ahvenjikejä. Elikkä siellä on... Nyt en muista siis mallia, mutta merkin tiedän. Headbanger Lures. Eiku olikohan joku, mutta tämä... No tämä jiki oli kuitenkin Headbanger. En muista oliko siis ihan merkki. Mutta joku Headbangeri tämä oli. Nyt en muista ihan tarkalleen. Mutta sitten täällä taas 7,5 senttistä tätä Tournament-sarjaa Daiwan. Unohdin sen sanotaan Daiwan merkkiä ja Tournament-sarjaa. Sitten on kokenut ihan parhaaksi nämä. Esimerkiksi viime kesällä oltiin mökillä iskän kanssa, niin headlight-värin voi sanoa, että ahvenia saatiin 88 kappaletta. Isoin voi sanoa rehellistä oli likille 700 grammaa, että ei tarvitse kuin heittää hyvä, että puotit niin, ja näitä jike, niin puotit vaan Argonaut Shiner värissä. Muita 5 senttisiä tässä värissä, kun tiputit vaan, niin oli jo ahven kiinni. Sitten on hyvä valmistaja, tosi hyvä, niin Westin, niin kuin tämäkin oli, mikä headlight-värissä oli viime vuonna ihan lyömätön peli. Tosta samaa on tällä headlightissa, niin ei kun mikä Blue Headlight, kun tämä sitten oli, ja sitten on Stickle 3 piikkiä. Sitten on näitä Microbiteen valmistamia silppipyrstöisiä, lapiopyrstöisiä. Tuolla on Lucky Johnin Micro JG, ja nämä on nykyään aika arvokkaita tällaiset. Nämä on vähän Ganki merkiltä hyviä jikejä. Hyvässä värissä vielä tommonen ahven väritys. Ja täälläkin on tämmösiä perus hyviä. Ja sitten tämmösiä. Nämä on näitä Berkeley pulsesädejä. Mulla on todella hyvä viehemuisti, nimittäin mä oon näitä elämäni aikana kyllä tullut katottua ja osteltu. Ja se oli 6 senttinen. Ja väri on vielä Fedis. F-E-D-I-S. Ja tuolla on vielä mikroikon se mustia ja joo. Sitten on K-Tech-merkkinen jiki. Ihan oma rasia vielä. Muutama pieni väri mahtuu ja yksi iso. Ja nopeasti näytän tässä välissä, niin täällä vielä mahtuu isoja kuhajikeja sitten. Että siellä on Westinia ja mikähän tuo oli, Lucky Johnny, joku, en muista mallia, mutta K-Techin jikit on yksiä arvokkaimpia, mitä minä tiedän. 7,5 € paketti. Siellä en viitti ottaa kätteenä niin limaisia ihan, niin tämmösiä hyvin oikean näköisiä. Luomuista on räikkeämpää punaista. Ihan tuommoista musta hoppeita perus, todella hyvää. Elikkä K-Tech. Jotain sädejä nää nyt oli. Mutta sitten nämä on semmosia mato-versioita ja hyviä vähän kuharäisyvärejä, räikkeitä väriä ja räisyjä. Ärhäköitä värejä. Sitten on vielä Savakekiarille omistettu oma viherasia täällä ja niin kuin lukeekin tuossa tarra on. Siellähän nyt on Savakekiarin Craft Shadia, edellistä Savakekiarin Shad-tavaraa, vanhempaa. Sitten nämä on muutaman vuoden vanha juttu, nämä Cannibal Shadit. Nämäkin on huippujuttu nämä. Kuhalle varsinkin. Se on tosta vanhempaa sarjaa, sitä Savakekiaria ja sielläkin vanhempaa ja tässä on sitä hyvä. Tuollainen tosi halea moottoriöljyväri ja tässä on
pleakkia, muikkuu, kuoretta. Mitä se nyt haluu kinakala ottaakaan. Tuolla on tosta vaaleampaa ahventa ja siellä ja tässäkin on sitä vanhempaa mallia. Tämmöstä sitten vähän pinkkiä ja sitten sitä Craftsadia tässä ja näin. Ai niin, tämä vanhempi malli mitä sanoin, tämä oli Savogiarin Pleakshad. Nyt muistan Pleakshad. Semmosta. Siinä oli tämä. Kesällä tulee vielä paremmin esittelyyn, kun on vielä täydemmät viehepaketit, mutta sitten siinä oli niinku kaikista arvokkaimmat. Niinku viehekokonaisuus tuo yhteensä kokonaisuus nuissa. Mutta täällä mulla on vielä... Mä näytän itse asiassa teille viimeisenä mun yhden KP-patsin viherasian, missä on ihan kaikista kalleimmat jikit. Eli siinä mennään jikin kappalehintaan jo melkein 3,5 euroa. Mutta nyt käydään nämä perusjikit vielä läpi ja näin. Eli tässä on sitten Stormin jikejä. Tää on noita vähän tosta eestä syrjempään. Joo. Stormin jikejä on tässä ja niin kuin nähdään, siinä on useita kymmeniä kappaleita perussärki tätä Stormin sädiä ja siinäkin on tässä on vaan tosi vanhaa Stormia oikeastaan 2011 oisko, mutta ostin alennuksesta puilosta, niin en tiedä miten kauan ollut. Tässä on taas sitä Stormia, ahven. Tuossa on tuommoinen muikku. Hyvä muikkuväritys vai mikä. Sitten tuossa on tuommoinen vähän amerikkalaistyylinen kala, mikä lie. Ja sitten tämä on tosi hyvä, on ollut varmasti kuhalle ja ahvenelle on isommalle. Niin nämä on 8 senttiä. Sitten tuossa on vähän perkleitä näköjään tuossa seassa ja siinäkin on perkleitä ja vielä tässä on perkleitä. Ja kun on sammaa sävy, niin uskaltella tässä sammaa, niin tuosta vanhemmasta Stormin mallista vielä tällainen väri. Näin. Se sitten siitä. Sitten otetaan vielä jikejä mulla on ihan älyttömästi. Ja tässä tullaan nyt siihen pakkiin, mikä on minun viime kesän lemppari. Eli näillä niitä ahvenia tuli, kun kerkesit vaan tiputtaa ihan mahottomasti. Mut keskikoko näillä kuitenkin 5 senttisillä jikillä, niin ei ollut keskikoko ihan niinku mahoton. Tuossa näkyy on pyrstötkin vienyt ja puretellut aika hyvin. Niin keskikoko ei niillä ollut aina ihan mahoton. Mutta heitäpä sitten heitäpä tämmönen sinne. Ruppe nyt tän kallaa tulemaan. Tosiaan vähän vajaa 700 ahve. Tästä oli vähän isompi. Puntari vääristi vähän. Tai kun, en mä muista punnittiinko myös sitä. Mut Westin Sattige Slim 7,5 senttinen. Ne ketkä katsot tämän videon, niin ostakaa ihmeessä näitä. Ja jos saatte enää mistään. Ne meni nimittäin aika hyvin kaupaksi viime kesänä ja syksyllä. Eli tuo oli se, millä saattiin niitä isoimpia iskän kanssa. Ja täällä on taas tätä Daiwan Tournament-sarjaa. Täällä oli itse asiassa nämä 12,5 senttiset. Täällä oli. Ne oli 10 senttisen yhdessä pakissa. Nämä on niitä ihan pitkin 12,5 senttisiä. Sitten on taas nämäkin toimi sillä mökillä silloin, kun saatiin niitä isoja ahvenia myös. Niin. Mutta ei toiminut niin hyvin tuonne pulleen profiili. Täällä on sitten seassa vähän tuollaista Daiwan Tournamenttia 7,5 ja tässä on 2 pussia ostettu, laittu sammaan, niin 7 senttistä Lunker City Finfishia. Tommonen ahvenväritys ja täällä sitten on. Nää toimii aika huonosti silloin mökillä nämä. Keltavalkoinen ei ollut ihan mikään kalaherkku siellä päin. Tässä on tommoista kunkin tämmöstä. Onko se tipsy? Oisko ollut? Sitten tässä on Keitekin jiki ja muutama väriä.
Keitäkin, olisiko tää ollut Impact, ei ollut Impact. Impact on minun mielestä se piikkipyrstöinen pilkki ikinä esiin. Mutta mikä nyt onkaan, mutta tämmösiä värityksiä. Siinä tosiaan vähän tuommoista luomua. Westin Satin Slim 7,5 ja tossa 7,5 Satin Slimia Westiniltä myös. Tuommoista. Ja jossain näitä ikää mulla vielä on, mutta ei oo semmosia enää näytillä. Ei oo näytillä tämän videon jälkeen enää mitä vois ihan näyttää, ne on jossain muualla, mutta tämän videon jälkeen tiedätte tämän kokonaisuuden minkä verran. Tää on jäänyt parilla vuodella nyt oikeastaan käyttämättä. Täällä on KP-patsi-jikeä ja sitten noita relaxi-jikeä. Eli en viitti edes kaikki odota näet. Siellä on tummaa, sitten on tämmöstä vaaleampaa, tommosta ärsyväriä, tommosta vähän vanilja, limeä ja kaikki vähän ärsyä. Kuhalle toimii mikro ikinä melkeinpä nämäkin, että 5 senttiset niin kuhatkin on näitä kyllä purru aika lailla. Yksi mökki kerta, joo. Näkyy tuossa jonkin sortin jälkiä. Osa on näistä ihan en oo käyttänytkään, mutta tämmönen setti sitten KP Fishing ja Relax Jig oli tässä. Nyt tullaan siihen kaikista kalleimpaan. Mä sitten hauki, sädit ja jigit esittelen keväämällä sitten joo. Ja nyt tullaan kalliimpaan. Tarrojakin näkyy olevan paljon ja tuokin maksoi 2 €. Tuo keitikin tarra tuohon, mutta siellä on vähän peruketta ja näin perukemateriaalia, hikipäitä, bulkki, savakekääri näitä 5 grammasia 2/0 koukkuja. Ja tää muodostuu kalleimmaksi setiksi siitä, että täällä on Angry Luresin ihan aidon näköisiä, pikkukalan näköisiä, ihan kun suoraan kalaa oikea tää kopio, niin 12,5 € maksaa 5 kappaletta, mulla on niitä 10 tuossa. Siitä voitte laskea jo, että 24,50 ja tuossa sarakkeessa. Sitten maksaa 3 € RSB Realistic Spites, muistaakseni niin oli oikein nimi, niin ihan myös aidon näköisiä, ihan kuin oikea kala. Niitä on siinä ostettu varmaan 8-9 kappaletta. Samoin näitä on 8-9 kappaletta. Ihan aidon näköisiä sorvia. Vai mitä? Rud. Ja kuusärkikala. Sitten ihan aidon näköisiä ahvenia. Tämäkin 9 kappaletta näitä. Ja 3 € tosin kappalehinta. Näillä oli joskus 3,5 € muistaakseni, mutta mä ostin 3 € aina kappale. Sitten on Bite of Bleakki, muistin. Hyvä. Niin näitä ihan hyvänäköisiä 8,8 senttisiä. Tosi isolle ahnetta, sitten kuhalle jo menee ihan nämä. Ja täällä on pientä Craft Sadia Savakekiari, sitten ihan samaa prikulla, samaa väriä, niin vähän isompana, 8,8 senttisenä. Sitten täällä on L-Mabin hyviä 6 senttisiä. Näitä, en nyt muista ihan sitä mallia. Niin sitten tämmösiä vähän hattaraa sitten tuommoinen vähän luomumpia. Täällä on muuten sitä Savakekiarin uusimpaa Bleak-sarjaa. Muistaakseni joo, Bleak-sarja. Ja näin, niin sitten täällä on oranssia ja sitten oliko tää nyt T? Tuo pyrstö on tulleen toisinpäin, näkyykö siinä? Sitten näitä on pari keltaista ja pari oranssia. Sitten siellä alla näitä Flankers, Berkeley Flankers-sarjan Sig Flankereita, jos nyt muistan. Ja sitten tässä on Lunkersitin sitä Lunkersity Groupsteri 5 senttistä. Se mikä oli hyvä, mihinkä ne otti se Arkanassainen Riverin tuova oranssi. Mutta tässä oli nyt tämä kuuma tullut huppari sisällä, tuonne fliise, niin tässä on tämä esittely. Et siinä on kaikki minun jigit, mitä mulla tällä hetkellä on. Arvoa niillä on.
kaloja niillä on tullut. Monella ei, koska en ole uhittanut. Mutta monella kyllä tulee nyt lähivuosina olemaan käyttöä ja tulen kokeilemaan. Teen videoita ja näin. Ja siitä se lähtee, mutta nyt ei ole vielä seuraavaa videoaihetta tiedossa. Aiheitahan kyllä siis on, kun rupeaa miettimään. Mutta kesäkalastusväline tuon vapaa-ajakela-esittelyn mä oon luvannut tehdä keväämällä sitten, kun kämppää muuta omaa ja näin, niin onpa tilaa ja näin. Mutta tässä oli Jiki-esittely. Toivottavasti oli ihan hyvä paketti ja kokonaisuus. Niin näette minkälaisia Jikejä mulla on. Ja tää video tässä, se on moro.